5, 4, 3, 2, 1, mene! Vähän vasenta tuonne. Vielä menee vähän. Ja oikeelle tästä jonkun verran. Tuo jarrut on ihan kylmä. Samalla lailla vasemmalle ja sieltä taas. Vasemmalle vähän. No tuolta menee vähän vasuriin. Täältä vähän oikeelle ja kilometri ollaan tultu. Tuosta nypyltä vähän vasuriin. Ja oikeelle jonkun verran vähän. Tästä oikeelle. Mihinkähän tää menee? Onks tää oikeelle tästä? On oikeelle. Vasenta. Kirraa vähän. Sieltä oikeelle loivasti. Sieltä menee vasuriin. Vasempaa tästä. Auke. Oikeelle tästä jonkun verran. Siitä voi varmaan mennä aika. Oiho. Vähän vasuriin. Tuolta oikeelle. Vähän tiukempi. Ja vasempaa. Oikeelle. Vähän tiukempi. Ja vasuri. Tuolta vasuriin. Ei oo paha. Ja oikeelle. Ja vasempaa. Oikeelle. Ja vasempaa. Tiukkeneeko se vähän? Perkele. Tuolta oikeelle. Aha. Varo. Ennakkomerkki. Takapiikki vasen. Tilaa on. Anna mennä kakkosella vaan. Siitä vaan. Vähän vasuriin. Jonkun verran. Vähän menee tuolta oikeelle, ei hirveästi, ja lisää oikeelle, vähän enemmän. Ja oikeelle, vasen, tiukempi. Ja oikeelle. Aukee. Ei paha. Kirra kova. Ei kirra. Vasuri tuosta. Oikeelle. Vasen. Vähän tiukempi. Oikeelle tuolta. Ja oikeelle lisää. Ei hirveesti.
Aukee. Narrukoli menee taas pehmeeksi. Ennakkomerkki. Ja maali. Vittu tuo jarrupoli taas. En tiedä menikö sen vettä vai mitä. Just. Just nuo viimeiset mutkat, kun ei tiennyt ottaako se jarru vai eksata. Niin just.